Meidän katsojia on kovasti kiinnostunut kuulla, että millainen Oulu on opiskelijan näkökulmasta. Sen takia meillä on tänään täällä vieraana sekä Oulun yliopiston opiskelija Anni Vuohijoki, että Oulun ammattikorkeakoulusta valmistunut alumni Karoliina Korhonen. Tervetuloa Anni ja Karoliina. Kiitos. Kiitos. Aloitanko Anni susta? Kerropa meille, että mitä sä opiskelet? No mä opiskelen lääketiedettä tuossa Oulun yliopistolla. Nyt alkaa viides vuosi tässä ensi tulevana syksynä. Ja toivottavasti sitten parin vuoden päästä niin valmistuisin samasta koulusta. Hieno homma. Ja Karoliina, sä oot siis valmistunut ammattikorkeakoulusta, mutta mitä sä opiskelit ja milloin sä sitten tarkalleen valmistuit? Mä opiskelin kulttuuripuolella mediatuottajaksi ja valmistuin tuossa 2018. Selvä, eli ihan pari vuotta sitten. Anni, sä oot niittänyt ihan tälleen kansainvälisissäkin arvokisoissa menestystä painonnostajana. Kerro vähän, että miten urheilun ja opiskelun yhdistäminen onnistuu? No, se vaatii aika paljon pinnaa sekä multa että niiltä opettajilta. Eli on niin kuin sanonut, että ei se kauhean helppoa ole. Eli ei se ihan niin mene, että mä en vaan käy siellä tunneilla ja sitten jotain tapahtuisi, vaan aika paljon töitä joutuu tekemään sen mun lukujärjestyksen ja henkilökohtaisen opintosuunnitelman eteen niin sekä niiden meidän vastaavien profien kanssa, että sitten myös niin kuin meidän koulun opintotoimistolla ollaan oltu kyllä tosi avuliaita siihen, että ollaan rakennettu yhdessä sen näköistä lukujärjestystä, että mikä mulle sopii. Eli siinä on ne mun niin kutsutut ylimenojaksot, eli tarkoittaa niitä hetkiä, kun ei kilpailla, niin milloin mä pystyn enemmän tekemään kouluun, niin niistä mä teen semmoisia kellon ympäri päiviä niin sanotusti. Ja sitten taas niin kisoihin valmistavat ajat niin on sellaisia, että en vaan pysty olemaan Oulussa. Tämä koronatilannehan auttoi mua siinä määrin, että meillä aika monet jutut siirtyi etänä käytäväksi, niin keväällä niin se, mä pystyn hyödyntämään sitä tosi hyvin, mikä oli mulle hyvä juttu. Mutta kyllä se vaatii, niin kuin sanoinkin, että vaatii aika paljon niin kuin yhteistyötä minun ja koulun ja opintotoimiston kautta, että se on saatu sujumaan. Mutta ei se mahdotonta ole, mutta sanoisin näin, että siihen pitää osata itse varata tosi paljon aikaa siihen suunnitteluun. Että ei se, niin kuin sanoin, että ei se ihan simppelin juttu ole se kansainvälisen urheiluuran ja lääkiksen yhdistäminen. No ei varmasti. Molemmat vaatii täydellistä panostusta, mutta hienoa kuulla, että joustoa löytyy. Karoliina, sut tunnetaan ihan maailmanlaajuisesti, erityisesti Finnish Nightmares-sarjakuvan ja siinä seikkailevan Matti-hahmon luojana. Miten sä päädyit kyseiselle alalle? No, jos puhutaan niin kuin sarjakuva-alasta, niin mä päädyin ihan täysin vahingossa. Mä tykkään piirrellä hirveästi ja nimenomaan kaikkia semmoisia enemmän kuin doodle-juttuja kuin mitään semmoista niin kuin valmista. Ja tämä Matti oikeastaan syntyi niin kuin semmoisesta nimenomaan tämmöisestä piirustelusta, että mä halusin kertoa mun ulkomaiselle kaverille kaikenlaisia tämmöisiä kummallisuuksia, mitä erittäin stereotyyppinen suomalainen voi kohdata sosiaalisissa tilanteissa. Ja sitten mä päätin ne vitsillä laittaa Facebookiin ja jakaa sitä kautta kavereille, ja sehän lähti siitä sitten leviämään paljon laajemmalle, mitä nämä oli alun perin tarkoittanut. No aika todella, todella laajalle lähti tuommoinen ihan kaverille tarkoitettu vitsi, mutta hyvä, että sen julkaisit ja uskalsit rohkeasti lähteä sitä tavoittelemaan. Hei, kertokaapa molemmat rehellisesti, että millaista Oulussa on opiskella? Mikä siinä on parasta ja onko jotain, mitä voisi kehittää? Anni. No Oulussa varmaan parasta se, että, ja kamala sanoa tällä, että mulla on niin vähän muuta elämää kuin ne opinnot ja urheilu siellä Oulussa, niin se opintojen läpikäyminen on tosi helppoa. Eli täällä Helsingissä, kun teen myös töitä, niin se, että se jää pois, niin mulla on aikaa paljon enemmän Oulussa itselle, niin myös samalla ne etäisyydet on paljon lyhyemmät siellä Oulussa, eli mun liikkuminen koulun ja reenien ja muiden välille, kun kestää niin vähän aikaa, niin musta tuntuu aina, että Oulussa tuntee paljon enemmän käytettävissä, mä oon paljon tehokkaampi kuin mä oon Oulussa, että se on semmoinen niin kuin iso tekijä. Yksittäinen todella, kun sanotaan tämmöinen eteläsuomalaisen kummallinen asia on se, että Oulussa kaikki tervehtii lähtiessä ja mentäessään bussikuskia. Et se on vähän semmoinen, että alkuun mä ihmettelin, että mikä tämä juttu on, miksi kaikki huutelee hei hei sille bussikuskille. Et meillä Helsingissä niin semmoista ei tapahdu. Mutta Oulussa se on niinku itsestäänselvyys, se on vähän noloa, jos sitä tervehdit ja kiitä kuskia poistuessa. Kyllä, mitä mä ehkä sitten tsemppaisin ja parantaisin, niin mä voisin heittää tähän kohtaan sen, että no itse asiassa on tullut parannus, mutta silloin kun mä muutin
Ouluun, niin mä vähän naurattiin, kun puhuttiin, että Oulu on pyöräilijöiden luvattu kaupunki, koska Oulussahan pyöräilijät ja kävelijät meni kaikki samalla niin kuin tiellä. Mm. Et ei ollut eri, ylimääräisiä pyöräilyä kaistoja, mutta ihan selkeästi niin tässä 5 vuoden aikana on tapahtunut kehitys, koska Ouluhan on nyt tehty nämä hienot väritetyt pyöräilykaistat nyt ensimmäistä kertaa, että Oulu on niin kuin selkeästi niin tämän pienen miinuksen, mitä mä annoin, olisin antanut silloin mun opintoja alkuaikana, niin siihen ollaan nyt petrattu ja parantamassa, että siellä Oulussakin on nykyään omat pyöräilijäkaistansa, jolloin se pyörän liikkuminen on helpompaa. Onpa hyvä, kun mainitsit tuon, koska meidän kenttäreporteri itse asiassa tänään lähtee tutustumaan noihin Oulun pyöräbaana kaistoihin. Ennen kuin mennään sinne, niin kerro vielä Karolina, että mikä sun mielestä Oulussa opiskelemisessa on parasta ja että onko jotain kehittämiskohteita? No mulla on oikeastaan ihan sama, että helppous. Mä itse asuin tosi lähellä sitä meidän kampusta, missä me opiskeltiin, ja mutta vaikka en olisi asunutkaan, niin että niin välimatkat on tosi lyhyitä, tai ne tuntuu lyhyiltä, koska mä oon Kuopiossa asunut ja kasvanut, ja siellä 3 kilometrin matka on se, että sä menet Ylämäkkeen molempiin suuntiin. Niin se, että niin kun mä itse tykkäsin Oulussa nimenomaan siitä, että ne pääsee niin kuin helposti joka paikkaan ja etäisyydet tuntuu lyhyiltä tai on lyhyitä, että niin kuin sillä tavalla on ollut tosi helppoa. Ja sitten niin kuin varsinkin itsellä kokemukset tietenkin tuota kulttuurin puolelta, mutta ne opettajat, professori tai ne lehtorit ja kaikki nämä on tosi rentoja, tosi kivoja, mutta kuitenkin niin kuin asiansa osaavia, että niin kuin tosi paljon oppii ja kannustava ilmapiiri on sillä tavalla ja semmoinen niin kuin tietynlainen semmoinen niin kuin yhteisöllisyys oli koko niin kuin minun opiskeluaikaan läsnä, että sillä tavalla niin kuin ihmiset tuntee toisensa ja niin kuin hengaa keskenään ja tervehtii toisiaan, niin se oli tosi mukavaa. Sinne lähti kehut ja terveiset myös opettajille.